käsite, kun siihen tulee sellaista niinku punaista pigmenttisestä mahonkia, kun ei mun tukkaa semmonen, mulla on aika semmonen niinku tuhka, sävyinen tukka, niinku mustan harmaa, sellainen jännä. Niin se osaa jotenkin sekoittaa tosi hyvin, että nythän tää on vielä niinku tosi tosi tumma. Että sit kun käy pari kertaa tukan pesemässä, niin ne ylimääräiset vähän niinku jotenkin lähtee tosta. Mut jos tää mä oon kuullut, että ensimmäisen vuorokauden aikana tätä tukkaa ei saisi pestä vielä, että se niinku imee tavallaan sitä väriä. Ja niin mä oon sit tehnyt, että odotellaan tässä vähän aikaa. Joo, ja sitten tässä on nyt mun tää uusi hieno puhelin, Samsungin mega super hyper pimpa pampa puhelin. Osaisinko mä nyt kertoa teille, että mikä tää, niinku, tää merkki on? Eikö tää pitäisi löytyä täältä jostain niinku tiedostoista? mistäs tää löytyy? Mikä merkki olet? Eiku siis mikä malli? Kyllä nyt merkin tiedetään Samsung. Mutta mikä malli tää on? Mistä mä niinku näen tän? Mä menen tänne mun tilille. Jaha, ei onnistu. Mistä mä niinku tietäisin mistä tää on? Tilit ja varmuuskopiointi, yleinen hallinta. Hei, kuin vaikeeta on löytää tietoja se, että missä tää niinku tän puolellinen nimi on. Oi Jeesus Kristus. Tosi kiva uusi Samsungin puhelin, josta mä en todellakaan tiedä mikä tää on. Katsotaan, onko se lähtenyt mailiin mulle nyt jonkun tiedon, että sulla on tällainen ja tällainen puhelin. Joo, ei. Android-pohjainen, joo, kyllä mä tiedän sen, mutta mikä tää on tää puhelin? No joo, ihan sama. Mä oon nyt siis tapellut tän kanssa nyt pari päivää. Ehkä mä oon muuten tosiaan tän takia ihan kiukkunen, että koska mä en siis mitään maailmassa niin vihaa kuin tällaista tappelua teknologian kanssa. Okei, mä myönnän, nää on niinku todella typeriä ongelmia versus siihen, että ihmisillä ei ole töitä. Ja, mutta ymmärrän sen, että ihmisillä on nyt paljon isompikin ongelmia, mutta mä nyt tilitän näistä mun ongelmista, koska mä nyt en voi tilittää universumin kaikista maailman ongelmista. Kaikki muutkin tietää ne, mitkä ne ongelmat on, niinku koronat ja muut. No joo, mä vihaan tätä puhelimen siirtoa. Mä kannan tällä hetkellä molempia puhelimia mukana, koska tällä puhelimella mä en pääse vielä BookBeatiin, enkä mä pääse Spotifyin. Ja jos mä sain mun mielestä eilen asennettua tämän WhatsAppin, mutta tää ei nyt toimi jotenkin kunnolla, tää jotenkin kiukuttelee täällä. Sitten mä en oo kyllä edes kattonut mitään näitä Danske Bankin ja muita asetuksia, että toimiiks nää. Mutta tän kameran pitäisi olla nyt jotenkin super mega hieno. Mennään vähän tutkailen sitä nyt tässä sitten samalla. Mitäs täällä tapahtuu? Tervetuloa käyttämään yhtä autosta, jolla saat erilaisia kuvia ja leikkeitä, jonka tilanteessa automaattisesti. Okei. Valokuva. Mitäs nää on? Mitä täältä voi valita? Ah, nää on jotain zoomeja. Joo, selvä. Voidaan zoomata tällä. Tuolta ylhäältä saadaan asennettua sitten kaiken sortin ajastimet ja muut. Onko tää nyt niinku mikään 4:3? Sitten voit kuta 16:9 tai onko tässä nyt sitten joku panoraamakin tuolla ylhäällä. Tällä voi jatkossa kuvata myös videoita. Videon laatu on tässä kuulemma ihan superi hyvä. Ja nyt mä tosiaan kuvaan täällä mun vanhalla kameralla tällä hetkellä vielä, koska mä en oo ottanut tätä haltuun ja tää ei mun mielestä on vielä ihan silleen viritetty, että mä saisin nämä videot tästä lähetettyä suoraan YouTubeen. Mennään vielä tällä vanhalla kameralla. Ja mitäs täällä lisää optioissa on? AR-piirros, mikä ihmettä. Sitä kun ammattilainen, siinä luultavasti voi itse säätää aukko, panoraamo, ruoka, yö, muotokuva, video, pro-video, hidastettu liike, hidastus, hyperlapse, ohjaajan näkemys. Interesting. Mikäs tää AR-alue on? Okei, en jaksa, tää on joku tämmönen, missä jotain emoji tämmönen. Mä siis haluisin, että kun mulla ihana armas mieheni, joka rakastaa tekniikkaa, ostaa mulle synttärilahjaksi tekniikkaa, niin että nää tulis silleen valmiina paketteina.
tosiaan siis Apple-perusteisia iPhoneja, mutta minä käytän Samsungia tai jotain muuta Androidin pohjasta ja vaan tottumuksesta. Ja minä en olisi halunnut kauheasti vaihtaa mut niinku Apple-puolelle tässäkin asiassa, että se olisi halunnut ostaa mulle iPhone. Mutta sanoin hänelle, että kannattaa miettiä vielä, että kestääkö se mua, kun mä oon kiukkunen, niin kun, sit, kun mä en osaa käyttää sitä, niin tästä seuraava kuukauden. On mulla kyllä aika pienet murheet, kun loppupeleissä miettii, mutta no joo, mitäpä tässä sen kummempaa höpöttelisi kuin näistä asioista, jotka on niin kuin tällä hetkellä mielessä. Itse ostin itselleni tennarit. Vaaleanpunaiset tennarit. Nämä on musta aika supersöpöt. Nämä on tällaiset tosi kylmän vaaleanpunaiset. Ja paksupohjaiset. Ne, jotka on seurannut mun kanavaa pidempään, tietääkin, että mä en hirveästi osta mitään uutena, kun käyn kaikki ostamassa tuolta kirppareilta. Mut kengät on vähän sellaisia, että niitä ei oikein kirppareilta saa uutena tai hyväkuntoisena. Ne on yleensä sitä aika käveltyä. Ja kengät on asia, minkä mä haluaisin kuitenkin, että olisi sillä aika hyvä. Et ei tapahdu mitään sellaista, että tulee jotain väärää niin kuin asentoa jalalle tai jotain muuta semmoista. Niin tämmöiset söpöliinit ostin nyt sitten itselleni. Joo, tällaiset synskämä lahjaukset. Mun miehellä oli kans tossa synttäri. Meillä on tosi lähekkäin synttäri toukokuussa. Molemmat ollaan herkkiä ja mä ostin hänelle tuoksun. Ja mulla on aika, mä oon aika herkkäninäinen. Niin kuin ärsyttää nenää, niin tulee sellainen niin kuin allerginen tämmöinen aivastusreaktio. Niin kävin ostamassa hänelle tuoksun. Hän on jo useamman kerran pyytänyt, että mä ostan hänelle tuoksun, niin sitten tulee sellainen, mikä on niin kuin, ei ärsytä nenää. Ja sitten ne on kuitenkin ainakin mielestä ollut kivoja, mutta nyt mä ostin Common Dolce Gabbana, semmoinen kuin Light Blue. Joo, semmoisen tuoksun. Niin se kuulemma tuoksuu ihan samalta kaikki edellisetkin. Siis sanoi, ei mieheni ihan niin hienovaraisesti, vaan sillä kiitoskin. Äiti ainakin tykkää tästä tuoksusta. Siis hän referoi minusta äitinä pöydässä, kun siinä oli meidän lapset. Niin. Joo, se on siis mun mielen, se on tosi kevyt, vetinen, raikas tuoksu. Tykkään siitä. Ja vähän niin kuin semmoista mausteiset tuoksut tai semmoista tosi voimakkaat niin kuin maskuliiniset tuoksut tai jotenkin on musta hyviä. Että ne on jo melkein semmosia uniseksi tuoksun olosia, noin mistä mä niinku tykkään, että ne on tosi kevyitä. Niin sen ostin sitten hänelle synttärilahjaksi, kun hänellä tuli tuoksu loppu. Huomenna meillä on sellainen päivä, että jos muistat, osa teistä varmaan muistaa, kun mä oon kertonut, että mä kävin tai piirtelin semmosia korvakoruja. Ja tänään oli sit se päivä, kun mä kävin näyttää niitä korvakoruja sille äpille, joka omistaa Stomping Elephants korvakoruliikkeen täällä. Ja mä kävin näyttää sille niitä mun designeja, ja niitä oli siis 5 erilaista suomalaiseen luontoon liittyvää korusuunnitelmaa. Ja mä oon aika tyytyväinen, niin mä nyt oikein voin näyttää niitä teille, kun mä haluaisin, että joku tekisi niitä korviksi, niin tässä on vähän semmoinen niin kuin tekijänoikeudellinen ongelma, että mä en ehkä nyt viti esitellä niitä, ettei ne sitten jää jollekin alitajuntaan pyöriin ja sitten tuu samanlaisia korvakoruja hokkuspokkus jossain muualla. Niin. Mutta Abby sanoi, että kun heidän korvakorudesigninsa perustuu tietyllä tavalla sellaiseen niin kuin nopeuteen ja määrään ja halpaan hintaan, että ne on vaan $15 kappale. Ja se koki, että ne on niin designilta jotenkin liian hienoja niille, tai semmosia liian, että ne on enemmän tekee semmoista niin kuin hyvin yksinkertaista designia, että ne oli liian niin kuin monimutkaisia niille. Se sanoi, että hän niin kuin tykkää tosi paljon niistä, mutta ei koe, että se olisi niin kuin heidän pirtaansa. Ja kun mulla oli niin kaikki tarinat ja markkinointisuunnitelmat ja muut, että miten sun kannattaa niin kuin myydä tuommoista linjastoa, niin se ei nyt jotenkin niin kuin natsannut.
osaa sanoa, miten sitä nyt kuvailisi, mutta ei niin kuin hirveästi markkinoinnit korot, ei ne tee mitään sellaista suunnitelmaa sen suhteen, että tehdään tämmöinen skandinaavinen designer-linja tai skandikorujen linja, joka on sekä vähän kalliimpaa ja ehkä vähän erilaista niin kuin designiltaa, että ne tekee tosi paljon semmoisia niin kuin vähän piirrosaamamaisia korvakoruja ja semmoisia, niin ne on jotenkin, ehkä ne on jotenkin myös niin kuin halvempia tehdä. Ne on aika pieni koko, sit mä halusin, että ne olisi vähän isompia näyttäviä korviksi, niin ehkä ne sitä ajattelee, että se menee kustannus niin kuin hinnaltaan liian korkeaksi heidän piirtaan. Mutta mä ajattelen, että heillä olisi ehkä ollut mahdollisuus tavallaan kokeilla sitä, että miten tommonen toimii. Sitten ruveta siihen, joka on vähän harmi, mutta semmoista se on. Mutta mulla on nyt noi designit valmiina, niin mä ajattelin, että mä lähetän ne jollekin toiselle korufirmalle ja kysyn, että tehtäisikö yhteistyötä, että mulla olisi 5 tämmöistä korvakorupohjaa suunnitteltuna, että pistetäänkö homma rullaan. Ja jos tästä nyt ei missään vaiheessa tule mitään, niin sitten mä vaan näytän teille ne piirustukset ja saatte fiilistellä mun kanssa, niin ihan siis mä pian päästäni piirsin ne. Ei siis mua kukaan pyytänyt niitä tekemään, että ihan vaan myös oman niin kuin järjen ja hyvinvoinnin ylläpitämiseksi tykkäsin piirrellä niin, että ei se ollut mikään sellainen juttu, että olisi tilattu tai suunniteltu etukäteen, että on myös semmoista, mitä mä teen, että kokeillaan, katsotaan, mikä ovi aukenee milläkin systeemillä, että ei sitä tiedä ennen kuin kokeillaan. Joo. Vielä lähtenyt minnekään suuntaan liikenteeseen, joka on ihan tyhmää, koska ne on tosi hienoja korukoruja. Mä halusin näyttää teille ja sanoa, että no niin, kattokaa nyt, eiks oo? Mutta ehkä teidän vaan täytyy uskoa, kun mä sanon. Se on nyt tilanne. Ja mitäs muuta? Tänään on mun tyttären jumppa, se on itse asiassa aika pian. Tää video on nyt tänään ei varmaan viimeinen, minkä mä kerkeen tehdä, että täällä on vielä niinku luonnonvaloa. Ja mä vien hänet tuohon jumppapumppaan nyt sitten seuraavana. Hän aloittaa uudestaan jumpassa, kun oli nyt pitkän aikaa uimassa semmoisessa uintijengissä, mutta hänelle se oli aika tylsää vetää sitä, estää sitä rataa, minkä mä hyvin ymmärrän. Vanhin tyttö jatkaa siellä kyllä vielä, mutta hän meni takaisin voimistelun pariin. Se on ihan hyvä, se on tosiaan meidän lähellä, niin hauskaa, että mimmukka menee sinne. Ja sitten enää voidaan vetää ruksi seinään, koska mä oon tehnyt kasviskeittoa kotona, semmoista kasvissuskeittoa, mikä on musta tosi hyvää. Ja yleensä mä saan syödä sitä yksin, mutta tänään mun keskity.